että pystyy suoriutumaan kaikista lajeista ja se luonnollisestikin vaikuttaa sitten myös varmuuteen. Very impressive start, she's 1 second ahead of Miala Kirkas after the immediate. Very nice start. Ja Maria on kokenut maailmankapin laskea ja ison kokoisen puolesta varmaan toi ylätasainen sopii hänelle hyvin ja katsotaan pääseekö ongelmista tämän lopun kummun. Juuri näin.